Joo. Sehän on sunnuntaa. Multahan on sitten kyselty noita mielipiteitäni maahanmuutosta. Onhan mulla niihinkin vähän omat mielipiteet kyllä löytyy. Ja ensin pitää sanoa, että minähän en ole rasisti. Rasisti, kun aina jos sinä sanot johonkin maahanmuuttojuttuun tai mihinkä tahansa mielipiteen, niin sanot, että sinä olet rasisti. En minä rasisti ole. Mutta mitä minä tekisin, jos mulla olisi valta tehdä asioita? Ja ensimmäisenä ennen kuin tehdään yhtään mitään, niin pitäisi laittaa oman maan kansalaisten niin asiat kuntoon. Hurstin leipäjonossa on tuhansia apua. Ne, jotka tarvii oikeasti apua, niin siellä on tuhansia ihmisiä, oman maan kansalaisia. Toinen asia on veteraanit. Ne joutuu hakemaan erikseen tukia sun muita valtioita ja päättäjiltä. Päättäjiltä, jotka ei sanois tämän maan lipun alla yhtäkään sanaa ilman niitä veteraaneja. Ne veteraanit on mahdollistanut, että ne pystyy edes puhumaan missään. Ja sitten niitä aletaan niihin veteraanien päälle kusemaan tekemällä tämmöisiä järjettömiä päätöksiä. Järjettömiä päätöksiä karsimalta niitä rahoja, kun veteraanilla pitäisi olla täys palvelu hautta asti. Ihan täys palvelu, ei niihin tarvitsisi miettiä mitään. Se pitäisi olla täys palvelu. Ruoka, koti, kaikki. Niin ei voi muuta sanoa, kun voisi päättää, että pikkuhiljaa katto peiliin ja saisi hävetä. Ne pitäisi laittaa ensimmäisenä kuntoon, eikä lähdetä puhumaan mistä maahanmuutosta. Ja sen jälkeen, kun ruvetaan maahanmuutosta puhumaan, niin kaikki, ketä tänne on tullut, nyt ei puhuta naisista ja lapsista. Naiset ja lapset on oikeasti apua, ne tarvittaa apua. Kun ne tullut tämmöistä maassa, missä sodittaa, niin sen ymmärrettää. Ne unohdettaa. Mutta sitten kaikki aikuiset miehet, jotka on tullut tänne, niin 5 vuotta tästä taaksepäin voi laskea, niin ketkä on tullut. Jos ne ei ole siinä 5 vuoden aikana työllistynyt tai kouluttautunut, niin ne palautetaan takaisin saman tien. Nyt tästä, eli nyt tästä 5 vuotta taaksepäin. Niin ne voi suoraan kaikki palautetta, jotka ei ole kouluttautunut tai työllistynyt. Kyllä ne 5 vuoden aikana on pitänyt tapahtua ne asiat jo, että siitä näkyy hyvin pitkälle, että mille asioille ne on tänne tullut. Ja tästä eteenpäin sitten, niin se lyhennetään 3 vuotta tästä päivästä niin kuin eteenpäin. Ketä tullaan uusia, niin se lyhennetään 3 vuotta sen aikaraja. Jos et ole sinä aikana työllistynyt, kouluttautunut, palautetaan takaisin. Ja kaikki, jotka on tämän 5 vuoden aikana nyt taaksepäin, niin syyllistynyt minkälaiseen rikokseen, palautetaan takaisin. Ja tästä eteenpäin, ketkä tullut tänne, niin yhteenkään rikoksia jos syyllistyy, niin palautetaan takaisin. Näin minä tekisin, jos mulla olisi valtaa. Mutta minulla ei ole valtaa, minä voin vaan puhua ja leikkiä semmoista ajatusleikkiä. Mutta järkikkiinhän se sanoo, pitäisi päättäjillekin sanoa, että jos ne niin mielivaltaisesti otetaan muutama ihmisen, kourallisen ihmisen toimesta, jotka päättää keskenään tämän maan asiat, niin lopputuloshan on se, mitä on jo tapahtunut tässä muutaman viikkojen aikana tullut ilmi. Ja se on vasta alakua, että tulevaisuudessa niitä tulee tapahtumaan ja paljon. Jos niille asioille ei tehdä mitään. Että sitä vaan olla ja ihmetellä. Mutta tämä oli minun mielipide näistä maahanmuuttoasioista. Ei mitään. Näihin kuviin ja tunnelmaan.